Hei, ollaan Kemissä pelaamolla ja täällä on tämmönen mielenkiintoinen lottokone. Niin pyöräytetään tästä kestorivi meille kaikille, joka katsoo tää video. Tää on vähän hankala käyttää, mä joudun tätä ruuvaamaan, mutta tosta otetaan yksi. Mun pappa käytti lampuvarjostimessa tämmöisiä. Eli se menee tuolta se numero ja se kippaa sen tonne se yhden numero. Ai se kippas 2 numeroa. 33 ja 40. Tuo 40 on se uusi numero. Mä oon yleensä pyrkinyt välttämään tuon numeron 40 pelaamista. Mutta mikä se oli? Mä luulen, että tää on aika hyvä rivi. 33. Mä nyt itsekin kamerasta seuraan tätä. Siinä on 2 numeroa. Eli vielä pitää arpoa muutama numero. Sieltä tuli. Se antaa 2 numeroa kerralla. 36. Tuleepa isoja numeroita. Ja mikä tuolla on numero? Siellä on numero 7. 7 on mun synnyinkuukausi, eli se on heinäkuu. Siinä on 4 numeroa arvottuna. Mä luulen, että tästä tulee parillinen numeromäärä, eli siitä tulee siitä tulee 8 numeroa systeemi. Kattokaa nyt, kun nää pomppii nää numerot. Eikö tää ykkönen? Se on ykkönen. Laitetaan tonne 1. 1 ja 40 tuli, eli ne päätymäpään numerot, joita mä yleensä pyrin välttämään, niin ne tuli nyt. Ja 37. Kylläpä nakkoo erikoisia numeroita. Laitetaan tohon 37. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vielä 1 numero siihen täytyy saada, että saadaan täysrivi. Ai nyt se nakkas 1. Miten se heitti aiemmin 2? Eli nyt tuli numero 28. Ootas tarkentaa. Noin 28. Elikkä tommonen rivi. Laittakaas tommonen vetämään, niin toi ylempi mä arvoin ennen videokuvauksen aloittamista ton rivin. Ja ton alemman mä sitä arvoin tän videokuvauksen aikana. En takaa mitään, itse en pelaa koska mä pyrin välttämään numeroa 40, että mä suurennan todennäköisyyttä voittoon, kun vähennän numeroita. Ja mä pyrin vähentämään myös numeroa 1, joka tossa on. Molemmista päistä 1 numero pois. Se nostaa todennäköisyyttä lottovoittoon tosi paljon, jos jättää numero päästä pois ja se ei oikeassa rivissä esiinny ne päätynumerot. Mut mä en osaa tän enempää. Tämmönen paikka, missä kuvaa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.